Tervetuloa Rauma Rock ykkösen pariin. Kuten nimikin kertoo, tässä ohjelmassa käsitellään raumalaista sekä Rauman lähiseudun rock-elämää. Tietenkään emme pysty luotamaan kaikkia syvyyksiä, mitä täältä Rauman musiikkimaailmasta löytyy, mutta raapaisemme hieman pintaa ja ehkä sitten myöhemmissä jaksoissa, kuten huomenna perjantaina ja ehkä sitten näissä tulevissa jaksoissa, joita esitämme kenties, mikäli niitä teemme, niin käymme jopa muuallakin. Mutta nyt on kuitenkin tarkoitus lähteä DJ Saarisen kanssa, joka tuolla takana kuljeskelee. Hänen kanssaan hieman keskustelemaan raumalaisesta musiikkielämästä yleensä sekä DJ Saarisen uudesta levystä, joka häneltä on tullut aivan tuossa viime aikoina. Ja sitten lisäksi esittelemme teille raumalaisia bändejä, uusia sekä vanhoja. Näette muun muassa Justicen uutuusvideon sekä vanhaa tuotantotavaraa tuolta vuodelta 1989. Sieltä Modebeat, Nefer sekä toinen laitilalainen yhtye Roisit Action. Ja näissä merkeissä jatkamme tästä eteenpäin. Lähdemme Westbox-studioille keskustelemaan DJ Saarisen kanssa hänen kuulumisistaan. Kun puhutaan musiikista ja puhutaan raumalaisesta musiikista, niin on hyvä silloin puhua myöskin Westbox studioista täällä Raumalla. Me ollaan tässä DJ Saarisen kanssa, joka myöskin on tällainen raumalainen tunnettu musiikkimies, ehkä kovin tällä hetkellä. Sulta on tullut levy tuossa ihan vähän aika sitten, ja sitä on jonkun verran kaupoissakin vielä, ei ilmeisesti aivan koko Suomessa, mutta täältä tunnulta saa vai mitä? Joo, se on ilmestynyt tässä 3 viikkoa sitten suurin piirtein osakunnille. Varsinkin radioasemille sitä on nyt levitetty hirveästi tämmöistä. On se ilmeisesti jo kiitettävästi soinutkin silloin tällä. No sehän on tehty ihan täysin teidän omassa studiossa, ei tosin tässä uudessa, vaan aikaisemmassa. Joo, eli meillä oli Rauhankadulla silloin tämä studio. Siellä me tehtiin tämä, purkitettiin ihan itse. Ja periaatteessa raumalaisen voimi tehtiin se siihen saakka, että sit tarjottiin niinku sitä masteria levyyhtiölle. Ja se meni sellaisenaan? Joo, aika moni levyyhtiö oli kiinnostunut siitä. Tuli ihan hyvä tilanne. Me vaan valittiin sit parhaat päältä siitä. Eikä siihen tarvinnut tehdä sitten muutoksia. Ilmeisesti teidän studion tekniikkakin riitti siihen hyvin. Joo, ei tarvinnut mitään semmoisia tehdä. Se oli ihan riittävä tää tekniikka. No, toi sun musiikkis on sellaista, voisko sanoa, no kerro itse oikeastaan, mitä mä tässä kyselen, kerro millaista se on. Se on vähän vaikea sanoa omasta musiikista, mutta siinä nyt löytyy soulia, bluesia ja folkia, jopa ilmeisesti jatsälyjäkin joku on löytänyt sieltä, että se on aika monipuolista, mutta silti toivoakseni ei mitään siihen sanottu. On siis sellainen yhtenäinen linja kumminkin tässä koko levyllä. No, kun sä laulat suomen kielellä, Niin, se on toi sun musiikkis ainakin, mitä mä oon kuullut niitä biisejä, oon koko levyn kuunnellut monen kertaan läpi, niin se on semmoista aika mukavaa musiikkia, varsinkin näin kesäisiä. Onko se nyt, kun se tuli keväällä ulos, niin suunnattu kesämusiikiksi vai onko se semmoista ollut jouluaattonakin kuunnella? Tietenkään mä en sulje tätä jouluaattomissa edes pois. Mutta ilmeisesti musiikki on kumminkin aika tuolla kesätyyppistä enemmäkseen, että olisi suotava just, että sitä kuunnetaan kesällä niin poispäin. Ja se on aika paljon semmoisia biisejä, mitkä on lepposia. Talvi ei välttämättä sulle siihen kuvaan sitten taas. Raumalaisesta rock-elämästä löytyy myös raskaamman tyylin edustajia. Ja yksi heistä on Justice-yhtye, jonka video näemme tässä aivan hetken kuluttua. Tämä yhtyehän on tällä hetkellä kovasti yrittämässä pääsyä tuonne levyyhtiöiden tietoisuuteen. Ja nyt onkin sitten hyvä tilaisuus teidänkin katselijat nähdä se, onko tästä yhtyeestä levyn tekijäksi. Katselkaa ja kuunnelkaa Justice. We'll be right back.
keikkoja on ilmeisesti nyt ruvennut tulemaan ton levyn myötä aika hyvin. Tonttimarissa Turkuun käytävät tossa. Joo, sit noin Helsingissä Tampereen muutamia pistokeikkoja, mut enemmänkin tietysti sais olla, et se on aika vaikea, että uusitte tämmösitte kyvyttä päästä esille just tällä keikkojen muodossa, varsinkin tässä Satakunnassa on hirveän vaikea päästä meikään merkittäviin paikkoihin, millä olisi mitään merkitystä sitten, että tommoset tavastiat ja Tampereen joku tullikamarit, ne on semmosia, mistä voisit ponnahtaa ikään kuin suurempaakin tietoisuutta, ja niihin me ollaan kovasti yritetty. Ja ilmeisesti me nyt päästäänkin just ainakin Tampereen tullikamarille päästään keikalle. Tämmöiset keikat on hirveän tärkeitä, että niin ei oikeastaan mitään merkitystä, mitä täällä päin on keikoilla. Ne on monta kertaa koluttu läpi jo, ei näissä mitään tapahdu näissä keikoissa. Et siellä ei ole sitten mitään agentteja eikä isompien levyyhtiöiden ihmisiä tsekkaamassa bändiä täällä? Ei, ikävä kyllä hyvä, kun ihmisiä riittää. Jostain syystä tämä roomalainen musiikkikulttuuri on kauhean aktiivista kumminkaan. Ainakin sillä tavalla mä oon huomannut, että ei ole aktiivista, että toi elävää musiikkia ei käydä katsomassa. Onko sä henkilökohtaisesti huomannut tällaisen omilla keikoilla täällä Rauma-ympäristössä? Joo, kyllähän se vähän niin on. Että oikeastaan ainoa, mikä kulttuuri täällä on kukoistanut pikkasen, niin on tää just tää Jats ry järjestävät tämmöiset jamit, mikä on erittäin tervetullutta Raumalla. Ja siellähän nyt on ollut porukkaakin aika kivasti. Mutta se on myös semmoista puuhaa touhua, että siinä pitää periaatteessa niiden ihmisten testaa ihan harrastuksen vuoksi, että ne ei välttämättä saa sit mitään taloudellista tämmöistä niinku turvaa tai jotain tämmöistä. Ne joutuu tekemään sitä aika tavalla omaan laskuun. Et se on vähän vaikea touhua, mutta erittäin tervetullutta Raumaa kuitenkin. No, sanoit tuossa, että Satakunnan musiikki ja Rauman musiikkielämä on vähän semmoista, että se on ihan kuollutta, mutta sinne suuntaan kumminkin. Niin. Muistelen tuossa tuommoinen 10 vuotta takaperin. Täällä oli aika paljon esimerkiksi tuommoisia kellaribändejä, vähän siitä isompia tai tunnetumpia bändejä. Niitä vieläkin on, mutta että mitä mieltä sä oot, onko häipynyt tämä bändikulttuuri tätä Raumaseudulta? No kyllä se ainakin joskus ollut kauhean paljon, tai lähinnä se on semmoista ollut, että on päässyt enemmän esille. Nykyään tuntuu, että kaikki vaan koluaa jossain omissa kellareissa, eikä ole mitään foorumia, missä nämä pääsisi niin kuin esiintymään. Joskus oli esimerkiksi Posella semmoinen systeemi, että siellä kävi hirveästi kaikkia paikallisia bändejä. Ja sitten oli nämä koulupileet, missä oli. Nykyään on ainoa ilmeisesti nämä Merskan ja mitkä nämä puistosysteemit nyt on. Mutta se on vähän eri systeemiä semmoinen. Silloin se oli vilkkaampaa silloin ennen. Mun mielestä se oli ainakin hauskempaa silloin. Mä sain ainakin paljon silloin vaikutteita kaikista jutuista. Ja innostuin sitä kautta itsekin joskus musiikista.